Se alkoi siinä joskus 12-13-vuotiaana. Se oli silloin, kun kaverit oli niin innokkaat kaikista uudesta ja yksi tämmönen, johon mut sitten nämä niin sanotut kaverit tutustutti, niin oli runkkaaminen. Mä innostuin siitä ihan sairaasti. Se on jotenkin niin huikee, niinku tuli ikään kuin valta käsiin siinä. Sitten se yltyi tosi pahaksi. Pahimpina aikoina mä runkkasin jopa 2 kertaa viikossa. Alkoi tosi pahasti siis mennä käsistä. Ote meinas livetä ihan täysin. Vanhemmat ei voinut siellä mitään. Sitten yksi mun kaveri, uskovainen, sanoi, että haluaisit sä lukea Raamattua. Ja sanoin, ehkä. Mä otin sen sit siltä ja Raamatun luin. Innostuin aivan täysillä. Tulin uskoon sitä kautta ja se oli jotenkin hirveän vapauttava kokemus. Sitten sitä seurasi paholaisen kiusaamiset. Pari viikkoa sen jälkeen, kun tulin uskoon ja en ollut runkannut pitkään aikaan, niin paholainen hyökkäsi mun unessa mun kimppuun ja aiheutti mulle hekumaa. Aamuisin heräs, kun oli sen pyhän märkä. Sitten sitä jatkui kuin pitkään. Kunnes sitten mun uskiskaveri, mä kysyin siltä, että mistä tää johtuu. Mun uskiskaveri sanoi, että oot sä yksi vitun idiootti. Täytyyhän sun välillä ne pallit putsata. Joo. Se auttoi kyllä. Siinä mä opin se, että asiat suhteissa ihan niinku pitää suhteuttaa kaikki asiat, mitä tekee. Välillä on tullut kyllä sellaista tunnetta, että pitäisi enemmänkin, mutta ei ole missään vaiheessa mennyt siihen mun pahimpaan, mitä mulla oli kaikkein pahimmillaan. Niitä mä voin pelkästään kiitää Jumalaa. Jumalan ansiosta mä elän nykyään elämää, joka on täysin vailla pelkoa.